Toimijakseen oikein Catchit tarvitsee oman GSM GPRS-modemin, joka tarvitsee oman SIM-kortin. Ensimmäiseksi käyttäjän täytyy avata oma matkapuhelinliittymä Catchittia varten. Tähän liittymään käyttäjän tulee lähettää kaikki tekstiviestit. Turvallisuusasetuksissa käyttäjä määrittelee Catchitille salasanat sekä turvanumerot. Catchitin SIM-kortin PIN-koodikysely pitää olla pois päältä. Jotta käyttäjä saisi Catchittiin tietokoneyhteyden, täytyy hänen tilata yhteysosoite tekstiviestillä. Nyt Catchit lähetti internet-osoitteen, jonka avulla pääsemme laitteeseen kiinni. Ja näin Catchit käyttämäliittymä on auennut. Nyt mä soitan siihen sun laitteeseen. Ja nyt voit katsoa vaikka Espanjasta, mitä mökkiisi kuuluu. On erittäin tärkeää muistaa katkaista yhteys, jotta puhelinlinja ei jää päälle.